Chocolate Rain. Ciao. Yeah. Come on. Kähkää. Jyrki Peikko syö keuhkot. Tässä Jyrki Peikko. Ja nyt on muuten uusi vuosi. Ja ainakin meikäläisen nahkahousut liekeissä. Tosi me itse ei tiedä mitään vastenmielisempää kuin... Jos sä saat jotain sellaista safkaa, joka muistuttaa sua Suomesta. Sylje pois. Joten kuulkaa kaikki osoitteesta .fi kautta lantsarit. Löytyy ohjeet uuteen. Ja tiedät, että usein kun sä jätät viestin sun kaverin vastaajaa, sillä on se sama tyyppi, joka sanoo. Jos haluat, että se onkin mä, joka sanoo. Mene osoitteeseen röökinkatkusethuulet.fi kautta. I've got a license to kiss. Bingo!